Helmikuussa 2023 YouTube alkoi maksamaan mainostuloja, eli rahaa YouTube Shorts-videoista. Ja nämä Shorts-videothan on näitä pystymallivideoita, jotka kestää muutamasta sekunnista maksimissaan yhteen minuuttiin. Tämmönen short form contentti räjähti suosiossa tuossa pandemian aikana, kun TikTok rupesi vallottaa maailmaa. Instagram halusi kans osingoille ja matki systeemin ja loi oman Instagram Reelsin. Ja sitten YouTube tuli vähän niinku perästä ja loi YouTube Shortsin. Instagram ja YouTube saikin sitten nauruja osakseen, koska kaikki oletti, että TikTokin meemit sitten kierrätettäisiin vaan näissä muissa alustoissa. Mutta YouTubella on jotain, mitä monilla muilla ei oo, ja se on kasvamassa tällä hetkellä todella paljon. Nimittäin rahaa. Mä oon helmikuusta lähtien seitsemän YouTube Shorts-videota, josta pari on saanut enemmän näyttökertoja kuin mikä mun video moneen vuoteen. Ja siis mikä mun vaakavideo, semmonen perustavallinen video. Mitä paljon mä oon saanut niistä rahaa ja mitä hyötyä YouTube Shortsista on? Spoileri, YouTube Shortsien postaamisesta oikeasti on tosi paljon hyötyä. Niille, jotka tuli tähän videoon vaan otsikon ja pikkukuvan takia, niin annetaan teille heti vastaus tähän alkuun. Mun seitsemän YouTube shorts videota on katsottu 426 000 kertaa. Ja vertailun vuoksi sanottakaa, että semmonen perinteinen vaakatasoinen pitkä video, missä on mainokset alussa ja mahdollisesti pari mainoskatkoa välissä, niin 400 000 näyttökerralla normivideoilla mä saatan tienata youtube tuloa aina 1500 aina 2500 euroa asti. Sitten taas YouTube shorts videoilla, jota on katsottu se 426 000 kertaa, mä oon tienannut 7 euroa ja 80 senttiä. Joo, mä tiedän. Se on paljon vähemmän ehkä kuin moni odotti. Mutta se on 7 euroa ja 80 senttiä enemmän kuin todennäköisesti kukaan tulee miljoonilla näyttökerroillaan TikTokissa saamaan. Mä oon monesti puhunut täällä mun kanavallani eri videoissa youtube mainostuloista ja nopeasti vielä kertauksena, miten niitä mainostuloja oikein saa. Sun kanava täytyy täyttää muutamat kriteerit YouTubessa, että sä voit laittaa mainokset päälle. Sitten kun sulla on oikeus mainoksiin, niin sä voit alkaa laittaa niitä videoiden väliin, jos ne oli kahdeksan minuutin pituisia. Ja todennäköisesti suurin osa teistä, että kun tuli tähän videoon, on saattanut aluksi nähdä yksi, kaksi tai jopa kolme mainosta. Osa niistä voisi kipata, osan ei. Ja sitten tällä videolla on todennäköisesti ainakin yksi mainoskatko. Ja näitä mainoksia katsomalla mulle tulee korvaus. Mitä enemmän ihmisiä katsoo niitä mainoksia, niin enemmän mä saan. YouTube Shortseissa taas ne mainokset näkyy niiden YouTube Short-videoiden välissä. Vähän niin kuin TikTokissa joka kymmenes video on mainos. Mä henkilökohtaisesti uskon, että ainakin Suomessa vielä kestää hetki ennen kuin mainostaa oikeasti laittaa rahaa noiden YouTube Shortsien väliin, mutta sitten joskus tulevaisuudessa niin nämä korvaukset, mitä näistä YouTube Shortseista saa, on todennäköisesti paljon isommat. Joka kerta, kun mä oon puhunut YouTube Shortseista jossain mun live mun chattiläisten kanssa tai kommunikoinut mun vlogien välityksellä, jotkut on saattanut kommentoidakin asiasta, niin ihmiset on ollut tosi negatiivisia YouTube Shortseja kohtaan. Ehkä isompana biifinä siinä on se, että suurin osa tubettajista, jotka on kuullut tänne, että hei, jossain vaiheessa näistä alkaa saamaan rahaa ja hyvää nostetta sun kanavalle, niin on alkanut vaan kierrättämään sitä niiden vanhaa sisältöä uudestaan tekemällä niistä tämmöisiä pystymallisia videoita, jotka on tiivistetty maks minuutin pituisiksi pätkiksi. Ongelma on se, että ne työntää jokaisen niiden uuden YouTube-shortsin, kaikkien niiden kanavan tilaajien tilausfiidiin. Tämä ongelma näkyy erityisesti tietokoneella YouTubea selaavilla ja tv jos te selaatte sitä tilausfiidiä, koska sit se on täynnä semmoisia ärsyttävän näköisiä pikkukuvia, mistä näette jo, että se video on lytistetty sivuilta. Te ette vaan halua avata sitä, koska teitä ärsyttää katsoa sen mallista sisältöä joko tietokoneella tai tv Ja moni onkin kommentoinut muun muassa mun videoihin noista YouTube Shortseista, että ne on alkanut unsubaamaan niitä kanavia, jotka niitä YouTube Shortseja sinne niiden tilausfiidiin puskee. Ja mä huomasin niitä ihan sama. Mä muutama video on julkaissut niin, että sit on tuli ilmoitus, ja se on näkynyt siellä tilausfiidissä, joka, jos totta puhutaan, on vähän kuoleva, kuoleva, alue, mutta se pieni vähemmistö, mikä siellä pyörii ja katsoo kaikki uudet tilaukset, uudet videot tilatuilta kanavilta, niin ne ei siitä selkeästi tykkää, ja mäkin on menettänyt jonkun verran tilaajia ihan vaan sillä, että mä postasin uuden YouTube-shortsin. Ja siellä on lelu, lelu on jumissa. Piti pelastaa surkee, surkee kana siellä penkin Tämän myötä mä oon esimerkiksi alkanut kokeilemaan sitä, että mä oon julkaissut uusia YouTube Shorts-videoita ilman, että mä ilmoitan niistä mun tilaajille. Eli ne ei käytännössä näy kenellekään, ellei joku nyt vaan alla siellä mun kanavan sieltä videovälilehdeltä niitä Shorts-videoita. Koska suurin osa näistä mun Shorts-videoista on sellaisia, mitkä mä oon alun perin tyyliin tehnyt TikTokkiin, ja koska ne on jo editoitu ja ne on siinä pystyformaatissa, niin se on ihan sama oikeasti kierrättää ne kaikilla näillä alustoilla. Mutta jotain on tapahtunut. Koska ne videot, mitä mä oon laittanut mun YouTube-shortseihin, on ollut semmoisia, mitä kenenkään ei periaatteessa pitäisi nähdä, mutta silti ihmiset on löytänyt niiden pariin. Mun suosituin shortti on video, missä me vinkaren kanssa testaillaan sokkona kokista ja pepsi, erotetaanko kumpi on kumpi. Ja se on saanut 171 000 näyttökertaa. Mutta tässä käyrässä on jotain jännittävää. Nimittäin sillä on mennyt 27 päivää ennen kuin se on oikeasti räjähtänyt. Se on saanut 42 000 näyttökertaa aika tasaisesti. Itse asiassa 18 päivän jälkeen se on alkanut pikkuhiljaa kasvamaan. 27 päivän jälkeen tapahtui jotain ja boom! 171 000 näyttökertaa. Ja niin, täällä näkyy myös, paljon siitä tienas. 3,24 euroa. Tilaajia siitä on tullut aika paljon, ja se on itse asiassa yhdistävä tekijä näissä. Täällä on tämmönen Churro Airfryerissa video, tätä mä en ilmoittanut missään mun tilaajille, mä vaan laitoin tämän, ja jotain tälle tapahtui, koska viiden päivän aikana sitä oli katsottu jo melkein 20 000 kertaa, jonka jälkeen sillä on ollut tosi tasasta kasvua, ja se jatkuu vaan. 113 000 näyttökertaa tällä hetkellä. Ja tää kyllä on semmonen video, minkä mä ajattelin, että hei mä postaan tää TikTokkiin, mutta no joo, mä voin postata se myös tonne shortseihin. 50 000 näyttökertaa on taas täällä tämmönen toinenlainen, toisenlainen video. Se on muutaman ensimmäisen päivän aikana saanut aika huonosti näyttöjä, mutta sit se on vaan lähtenyt yhtäkkiä kasvamaan. Ja sama juttu täällä, ES vastaa Megaforce, lähtenyt ihan yhtäkkiä kasvamaan, mutta huomattavasti nopeammin. Tasasta kasvu tämmöisellä My Day videolla Sitten mä editoin tosta mun arvoa tuotteen hintavideoista tämmöisen pienen vähän niinku houkuttelevan klipin, mikä oli mun mielestä hauska kohtaus siitä. Se on saanut aikamoisen bumpin, mutta aika hiljaista kasvua ollut. Ja sitten taas koiravideo, joka on itse asiassa aika pitkä, tässä ei oikein tapahdu mitään ensimmäisen 15 sekunnin jälkeen, niin se ei ole kiinnostanut juuri yhtään. Mutta se, mikä näitä kaikkia videoita yhdistää, on se, että suurin osa näistä näyttökerrosta, mitä näille on tullut, on tullut ilman, että mä oon ilmoittanut siitä mun tilaille. Selkeästi tässä on nyt tapahtunut niin, että jotain näitä mun shorts-videoita on alettu tarjoamaan ihmisille, jotka suomenkielistä sisältöä tai samankaltaisten kanavien sisältöä kuluttaa. Ja sitten jos ne on sitoutunut näihin mun shorts-videoihin, ja sit YouTube on alkanut suostelemaan sitä lisää, niin sitoutuu siihen, ja sitten siitä syntyy semmoinen oravan pyörä, jossa ne katsoo tosi usein mun videoita, ja todennäköisesti ehkä jopa tykkää niistä, koska niissä on aika hyvä yleisön pysyvyys näissä videoissa. Ja se, että sä saat ihmiset koukutettua sun YouTube Shorts-video, oli se 15 tai 30 sekuntia tai vaikka minuutin video, niin jos se katsotaan mahdollisimman pitkälle, niin kuin moni ehkä kattoikin, ellei siitä videosta näe heti ekan kahden sekunnin aikana, että se ei ole mun juttu, niin siitä on itse tosi paljon apua. Nimittäin se aika, mitä ihmiset viettää sun YouTube Shorts-videon parissa, niin huomioidaan sit YouTuben suosituksissa. Eli tosi moni ihminen on sit alkanut katsomaan myös mun niitä normaaleja, täyspitkiä, vaakatasossa olevia videoita, ja sit sieltä tulee niitä luonnollisia näyttökertoja, näkyvyyttä ja algoritmi tykkää, ja sitten tietysti myös niitä mainostuloja. Eli YouTube Shorts-videosta ei niitä rahoja oikein tuu, mutta siitä ainakin mun kanavan tapauksessa on tosi iso apu, että se ohjaa ihmisiä mun muun sisällön pariin, koska tälläkin kanavalla on tyyli yli tuhat videota, mitä suurin osa ihmisistä ei ole koskaan nähnyt, eikä välttämättä tulisi koskaan näkemäänkään, jonka takia mä haluaisinkin suostella kaikille, jotka sisällön tuottajia ovat, olitte te striimaaja, Peritubettaja, vloggaaja tai mitä tahansa sisältöä te teettekää. Tehkää muutamia YouTube Shorts-kokeiluja, katsokaa mitkä jutut toimii, tai jos teillä on jo olemassa sisältöissä muussa alustassa, kuten Instagram Reelseissä tai TikTokissa, laittakaa ne tänne Shortseihin, siitä ei ainakaan mitään haittaa voi olla. Ja jotkut ihmiset pitää uusia tilaajia kultaakin arvokkaampana, ja mun tapauksessa näitä tilaajia on tullut siis tyyliin tuhat ihan pelkästään näiden shortsien ansiosta, vaikka samalla varmasti monia onkin menettänyt, jos ne on niitä mun sieltä tilausfiidistä joskus aikanaan nähnyt, joten tää on periaatteessa vaan win-win. Jos sä tosiaan teet tämmöstä shortform sisältöä, eli pystymallisia videoita, niin se sama video kannattaa ehdottomasti kierrättää kaikilla noilla alustoilla, koska ne ihmiset, jotka sanoo, että TikTok-tyyliset videot ei kuulu YouTube-shortsiin, ne todennäköisesti sitten näkee sen sun sisällön siellä TikTokissa. Ja tälle YouTube Shortsissa selvästi on myös yleisöä, koska nämä mun videot saa enemmän näyttökertoja kuin mun perus, täyspitkät, vaakatasossa olevat videot. Mutta toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja apua. Samalla tuli vähän valotettua sitä, että mitä näistä voi teoriassa saada rahaa. Ei kovin häppäisiä summiankaan tällä hetkellä, mutta ehkä se tulevaisuudessa kasvaa. Mutta sitten taas se, että jos nämä videot muutenkin tekee muille alustoille, niin sama on heittää tännekin, ei siinä mitään hävi. Mikä erikoisinta, sun ei tarvi ilmoittaa sit sun tilaajille. Laittakaa sieltä sen videon asetuksista tän siis voi tehdä vaan tietokoneella selatessa. Eli jos te uploadatte puhelimesta Shorts-videon, niin pitäkää se piilotettuna, menkää tietokoneella sinne hallintapaneeliin, klikatkaa sieltä sen videon tiedoista pois se, että ilmoita ni tästä videosta ja katsokaa, mitä sille tapahtuu. Koska mä oon saanut satoja tuhansia näyttökertoja sillä, kun mä en ole silvottanut ilmoittanut siitä kenellekään mitään. Tilatkaa ihmeessä kanavani, niin ette missaa uusia videoita. Nähdään taas ensi kerralla. Moro!